Morjesta. Joo, katsotaan mitä sitä on saatu tänä yönä aikaiseksi. Minä justiin 6. kuorman tuohon puri tälle yhdelle sahalle ja nyt pitäisi lähteä sitten yksi hankintalanssi kahtomaan. Se on tuttu paikka, se hankintapaikka on niinku aikaisemmilta vuosilta, että me on ainakin 3 talvena sieltä haettu kuormat. Se on semmonen sinne aina noin rekkakuorma tulee ja katsotaanpa, minä tuohon, tämä taaempi pino, tuohon on ajanut 6 tukkeja ja tämä mäntypino on ajanut kokonaan nyt tänä yönä. Mikä tässä on? Kyllähän sitä on pitkä pino tullut ajettua, mutta niitä tulee paljon tuommoissa 5 nipun kuormassa noita puita. Jos se olisi ollut rankaan, niin tuohan olisi melkein puolet lyhempi tuo pino. Täällä meni semmoiseksi nämä kelit, että se veti mustalle jäälle nämä asfalttitiet ja tuossa sateili vettäkin välillä ja minä oikeastaan 2 tietä ajelin nuo kuormat. Sieltä tuli nuo pikkutukit kaikki nytten poissa ja tarkoituksella tuli ajettua vaan noita 2 paikkaa. Se luppaa nyt taas vesisatteita ja ne menee nyt nuo lumipolanteet niin liukkaaksi, kun polkaisee. Nytkin on plussan puolella ja sitten kun se muuttuu vesisatteeksi, niin se sen tietää, että ne on sitten varmasti liukkaita nuo tiet. Tämäkin on ihan tämmönen, että 9 pyörähtää nätisti tyhjyn ja ristilukko päällä. Että nämä on ihan mustalla jäällä nämä asfalttitiet täällä. Katsotaanpa nyt, tuonne pitää vähän koukata tuonne. Kattokaapa, kun on kiire tuolla Kaanialla. Oli Kaania miehellä kiire. Tässäkin joutuu niinku hyvin koukkaamaan tänne mehtään. Tästä isolta tieltäkin joutuu vähän vasentakaistaa käyttämättä. Se tänne taittuu tänne metsikköön ja täällä pitäisi olla ihan hyvät senssit. Voi olla aika paljon polannetta. Yleensä on ollut, siellä on vähän niinku koko talvi kuljettu sahaamassa moottorisahalla niitä puita. Voi olla aika paljon polannetta siellä tiellä, mutta se nyt jäähtyi yöksi vähän tämä keli, niin minä ajattelin, että nyt tuolla on hyvä käydä. Voi olla, että se ei polanna yhtään nyt, kun käydään. Se on tuossa päivällä sitten, kun on useampi aste plussalla, niin se voi olla melko työmaa käydä, jos se polantaa oikein pahasti tuommoinen tie. Aika kaitaneen se on tuolta se tie tuolta perältä, mutta yksi joen ylitys tuossa, että yksi silta ja ainakin tähän asti näyttää tosi hyvältä ja tämä näkee tuosta lumesta, että tuo kimaltelee. Se on napannut jo kuuraan nämä lumet. Tietokoneella luki, että 3 metriä, eikä siis 5 metristä puuta, mutta se on kyllä joka vuosi ollut 3 metristä se kuitu täällä. Että sillä nyt ei ole väliä kumpaa se on. Pitää vaan miettiä sitten, se näyttää tietokone pyöreä 50. Ja niitä on se 50 kiintoa, eli luultavasti jää vähän vaijaaksi se kuorma, mutta pitää vaan miettiä sitten, kun täyttöpuut on sitten rankana. Jos nämä on 3 metristä ja pitää sitten rankaa hakea täytöksi, niin pitää tuo nuppi lastata sille, että siihen saa hatuksi sitä rankaa päälle. Joo, pikkusen semmonen kutjuolo. Jotakin tautia taitaa olla liikkeellä, että se tuossa kotona kun yövuoron lähi, niin piti särkylääkettä ottaa naamaria. Mietin siinä, että kuinkahan tuo
rupeaa kuume nousemaan, mutta ihmeesti tuota ei ole tarvinnut nyt töissä ottaa ollenkaan särkylääkettä. En tiedä onko sitä vilustunut vai mikä siinä on. Nyt on joen ylitys tässä ja kylläpä on muuten hyvin otettu tämä liittymä auki, kun tässä on semmonen sillankansi tässä joen ylitys ja meillä pitää täältä tavallaan 90 kääntyä tuohon kannelle, niin tuo pitää aika hyvin kierrättää tuolta, että se osuu tuohon kannelle, mutta tuo oli kyllä tosi hyvin auki ja täällä on näköjään ollut hakkuut muillakin. Mutta tämähän taitaa olla aivan suklaasenssi. Joo, yllättävästi muuttuu nämä kelit nyt. Se luppailee ihan kunnon vesisatteita ja tuo lumipolainen yllättävästi pehmenee tuolle vesisatteelle. Että justiin tuolle niin tänä yönä ajoin monta kuormaa yhdeltä tieltä, niin sen näki, että se jämähti nyt semmoseksi jääpolanteeksi, että se ei kestä kyllä vesisadetta, että se menee peiliälle sitten se raie, mutta se siinä justiin oli, minä niitä kahta tietä vaan hinkkasin tämän illan, että ei käy vähän niin joka paikassa polokaisemassa noita polanteita ja sitten se siihen räppäsee vähän vettä, niin sitten saa kohta katsella, että mistä sitä ajellaan. Katsotaan, täällä tulee nämä puut. Ne on justiin samassa kohtaa, missä on ollut aina ennenkin. No joo, tuo nyt näyttäisi vähän, että onko tuo 3 metristä vai ranka, että joo, ja vaijaa kuormanuita on. Äkkiseltä näytti, että ei tuu täyttä kuormaa noista. Kääntöpaikka on tämmönen, näyttäisi vähän, että olisi linksautusmalli. Otetaanpa tätä kautta, niin saadaan tuo kääntöpöytä paremmin tänne pukattua tänne perälle, että tähän on vähän jäänyt tätä möyhöä, että katsotaan miten se huilailee täällä. Eihän se ihan optimaalinen tuo, siihen on jäänyt tuota polannetta ja se ei ole semmoista ihan lumipolannetta, se on vähän lauhana käynyt, niin se on semmoista vähän sitkasta tuolla renkaalla tuo polanne, mitä tässä on. Tilaa on kyllä ihan hyvin, että ei tämmönen hyvän kokoinen linksautuspaikka, että joutuu vaan vähän useamman kerran nyt ottamaan. Linksauttaa. Ei niin hyvin käänny tämä auto. Taitaa tästä jo pyörähtää. Joo, täällä oli hyvät senssit niinku aina ennenkin, että tämä tuli itse asiassa vissiin tänään meille ajoon nämä puut. Niin. Nämä lähtee kyllä saman tien tehtaaseen sitten. Täältä näyttää kyllä, että on ihan 3 metristä tuo puu, mutta miten se täältä toista suunnasta näytti, että siinä oli vähän pitempääkin. On siellä joku pitempi, mutta kyllä me näitä 5 nippuun ruvetaan laittamatta. Tää vaan kahtoo tuohon nuppiin hyviä kourallisia nyt. Nuppiin hyviä kourallisia, kärryy sopii vähän pitempiäkin puita menemään. Tuo nuppi on sitten vähän ahtaampi. Pitää sitten nupilla hakea täytöt tuolta toisesta paikasta. Tuolla ei montaa pitkää näy, niin minä uskon, että nämä saadaan ihan nätisti kyllä lastattua. Voi se olla, että ne on vaan vähän pitkällä tuosta pinostakin. Voi se olla, että se on ihan kolauttaa päät tasaan, niin se onkin. Siellä ei oo edes pitkiä tuolla pinossa sitten.
Joo, niin se näyttää, että taisi olla vaan pitkällä joku puu tuolla. Pitää pikkusen tästä kolauttaa nupista tätä takimaista pankkoa, kun menee tehaspurulle, niin siellä on vähän isompi se pihti. Täällä on vähän isommat nämä pankkovälit, mitä nyt kun tuossa on itse purkanut, niin tykkään sitten vähän, että ne on semmoset pienemmät nuo pankkovälit, mutta tästä puuttuu tuo loukku tästä takimaiselta pankolta, että nämä pitää kouralla siirtää. Tämä liikkuu kyllä ihan nätisti tämä pankko, mutta se tuossa kun ajaa pankot taakse ja eteen, niin se pitää aina laittaa sitten oikeaan kohti tuo pankko itellä sitten. Kyllä sieltä on tukkia löytynyt tuolta ja täällä on tuo iso mäntytukki ja sitten on vaan tämä kuitu, että muuta vois sanoa, että mukava vähän näitä laatuja. Ja hattua kyllä nostan sille, joka nämä on moottorisahalla tehnyt, että kyllä jäisi itellä tekemättä silti, että pitää olla hyvässä kunnossa, että moottorisahalla tekee. Paljonko noita tukkeja? Ei tuokaan on niitä ainakin kärrykuorma noita tukkeja, että varmasti 100 kiintoa voi olla näitä. Lähemmäs 100 kiintoa moottorisahalla, niin ei se ihan itsestään tuu. Kovaa kuntoista porukkaa. Tässä taitaa olla joku pitkä tuolla. Taas sitten oli vaan vähän pitkällä tuossa joku puu. Kyllä se aika lailla 3 metristä on, että nämä kyllä saadaan hyvin lastattua. Siellä oli joku vähän pitempi, mutta ei oo tarvinnut silti montaa kouraa tasata. Hyvässä pinossa, ei probleemia. Minä epäilen, että nämä on rattorilla ajettu nämä puut. Nämä taitaa olla, olikohan nämä yhden maanviljelijän puita ja minä olen aika varma, että nämä on rattorilla sitten ajettu pinnoon nämä puut. Moottorisahalla nämä on ainakin tehty.
Joo, täällä on tilanne jo aika hyvä, että saa tosiaan tuolta nostattaa tähän asfaltille ja se veti mustalle jäälle tämän tien. Niin puotellaanpa nuo hiekottimet tyhjäksi tähän. Hiekotellaan me ja tosiaan tuo auto oli poikittain tuossa. Se vähän niinku takaperin oli valunut tuossa tuo auto. Tuo kärry vetänyt sitä tavallaan. Niin. Se ei ollut mikään semmonen helppo tilanne. Pete oli saanut tuon auton tuosta jo ylös. Että tämä on jo tosi hyvällä mallilla ja minä nyt hiekottelen puotan murskeet tähän. Se on hyvä sitten vetästä tuolta, ottaa uusi yritys. Tuo kärry pitää varmaan, tuo aisa kääntää vielä eri asentoja. Kylläpä tulee mukavasti tuota mursketta. Voi, tämä on nämä kyllä verrattomat nämä hiekottimet. Vielä vetästään tähän matot, niin tähän ei tarvi kaivaa tuolta mistään ojasta hiekkaa, kun me saatiin nyt tällä tämä sorastettua. Nyt vähän suunniteltiin, että nosturilla vetästä tuo aisa. Se on nyt väärään suuntaan tuo kärryaisa tuolla. Se nykäistä nosturilla ja sen jälkeen ottaa kärry tuosta perään ja ottaa uusinta yritys tähän tielle. Tämä on semmonen musta jää, että se ei tuo kettinkin loppupeleissä auta hirveästi siinä, että tuossa se on käytännössä asfaltilla, mutta se ei tuo kettinkin oo oikein, että tämä nastamurske, niin tämä on se oikea tavara tämmöselle. Tääkö se kokurenkas lähellä se on ollut. Niin. Katokko tuli makiasti tätä mursketta, että minä luulen, että meillä ei tarvi kaivaa tuolta. Minä voin vielä vettää paksummastikin tähän. Niin, ottaa tuon liittymän tuosta. Pitäisikö Palfingerillä nykäistä tuota aisaa? Se on ainakin vähän riskimpi kone. No joo. Tuliskohan se? Siinä on kuitenkin painoa, mutta se on kyllä liukas tuo alusta, että sehän saattais... On se, kun nää heijasit tuota kärrin irti, niin se lippi tulee, se ei oo käänty tänne. Joo. Minä voin Palfingerilla kokeilla kääntää se aisa. Jos peruutat vähän pitemmälle. Minä puotan samalla hiekan tähän. Kokeillaanpa silleen niissä. Tilanne on jo hyvän näköinen, mutta kyllä tässä vielä voi tulla probleemia. Katsotaan nyt, eikö ainakaan kuski yksin täällä. Tosiaan tämä Palfingeri on sen verran riskimpi, että minä kokeilen tällä nosturilla tuon aisan siirräyttää tuolta. Minä samalla puotan tähän vielä hiekat tähän. Puotetaan hiekat ja nyt otetaan vielä tämä auto tähän. Hyville asemille. Vähän kaukaa joutuu kyllä tosiaan takamulla vähän peruuttaa tuonne pistolle. Niin sais enempi voimaa tuohon. Siinä on tosiaan kuorma tuossa kärryssä.
Niin se ei ihan itsestään käänny tuo aisa enää. Kettingillä mietittiin, että vetästäänkö kettingillä sitä, mutta kokeillaan eka nosturilla, niin se olisi vähän nopeampi. Kyllä on tuo nasta murske, on se vaan. Tämmössä tilanteessa niin nuo hiekottimet kyllä. Ne on luksusta. Vähän huonosti yltää tukijalka nyt maahan. Tässä on tosiaan vähän lyhyet nämä jalat tässä. On tuo korkea teline tässä nosturissa, mutta katsotaanpa mihin suuntaan lähtee, vai lähteekö se mihinkään. Joo, sehän kääntyy tällä nosturilla. No niin. Nyt on taas yksi askel menty eteenpäin tässä hommassa. Tosiaan se on ollut poikittain tuo Volvo tässä liittymässä tässä kärryeessä, mutta se Pete sai temppuiltua tuon. Se oli keula tuolla toisella puolella ojassa ja perä oli toisella puolella ojassa. Niin minä tulin tänne siksi, että me vähän madalletaan tuota auton kuormaa ja vähän vaikka tällä autolla nykästään kaverina keulasta. Koska se ei pystynyt perruttaa, kun kärry oli linkussa ja keula oli sitten ojan reunalla. Niin. Sehän on hyvällä mallilla. Minä puotan vielä hiekkaa, niin voidaan nakella siihen. Jonkun verran sinne kestää perruuttaa ja ottaa vauhtia vielä tuolta. Niin otetaan ihan sitten tuolta niin kaukaa vauhit kun saa. Ja... Niin. Minäpä puotan vähän hiekkaa. Niin. Joo, minäpä ajan tämän pois eestä, niin... Eturengas oli melkein tässä. Ja perä oli tuolla. Perä tuli äskettäin niin kuin tästä, kun ajoin tielle. No sait temppuiltua sen irti siitä. Joo, siinä kun heijasi vähän aikaa, se sitten niinku hyppäsi keulaan. Joo. On petollinen keli. Tämähän olisi sattunut kelle vaan, että... Kyllä tämä on. Mennessä sulatie, mutta palatessa mustalla jäällä. Niin. Joo, aste oli vielä lämmintä ja silti nämä on mustalla jäällä nämä. Niin. No, se on motorsport. Pete on hieno mies. Sillä ei ihan heti mene huuoksi tuo homma. Tässäkin on tosiaan ollut varmasti tiukka paikka, mutta... Ja sattui sillä lailla tuuri, että minä olin tuossa 15 minuutin päässä. Ja tosiaan mulla on täyskärry. Mulla piti muutenkin katkaista ja nupilla käydä hakkeen. Nupilla hakemassa täyttöjä, niin ei tässä tämä ei minunkaan työpäivää juuri jatka tämä pikku apuna käynti.
Joo, minä otin puhelinyhteyden, niin helpompi antaa koordinaatteja. Nyt suora. Vähän kuskin puolelle päin nyt. Käännäpä ihan kunnolla kuskin puolelle päin ja parikymmentä senttiä. Nyt suora. Joo, siitä suora. Joo. Minäpä kytken tämän, niin kahtele vaan siellä valmiiksi kaikki, niin nämä on vähän synkässä paikassa nämä pistokkeet täällä. Täällä, joo, sen hoksako ei oo pokaattu nuo. Nyt kai se ois, mutta minäpä laitan vielä nämä hydeletkut kiinni. Niin. Joo, nyt kestää perruutella. Ei tämä lintassakaan oo tämä. Onko tässä palannut työvalot? Joo, nyt sitten. Joo, perruutappa siitä, niin täällä ei olekaan ojaa ihan. Kestää perruuttaa tänne ihan valliin kiinni. Niin se on. Se hyökkääkö vauhilla saa tulla niin nätisti, mutta sitäkö siihen pysähtyy, niin tämähän on niinku kuuhu ois lähössä. Keula pystyssä. Vielä kestää 5 metriä. Ootapa, se näkyy tuo. Kyllä se näkyy läppäjää tänne. Sen verran on kovaa tämä valli täällä, mutta se nyt on irti jo tuo läppä, niin ei jatko. Joo. Ilman paineita piti kerätä, se tuossa joutui jarrulla piettää ja sitten nui. Mutta vielä kestää pari metriä ottaa, niin miltä se näyttää? Joko se siitä, saisko kelattua? Tiukka se on siitä, vai saisko siitä vauhtia? Kyllä se tietenkin metri vielä kestää tulla pakilla. Niin. Joo. Se jatko siitä nyt kokeilla sitten. Parkasta ykkösellä ja täällä on kyllä sitten tätä. Joo, kokeilepa hyökkää tätä kakkosella suoraan. Ei, kyllä se on niin liukas, että ei se ei. Nakataan yksi perruta sinne, niin laitetaan yksi. Tälyä yksi kettinkin siihen. Joo, kärry on kyllä parempaan asentoon mennyt nyt. Se on tullut vähän irti tuolta vallista. Joo. Minä olin tuossa varttitunnin päässä oli ite, niin se vetäis peteellä poikittain tuon auton tuohon, niin meitä pitää vähän keventää tuota autoa. Joo. Että se pääsikin Pete ite siitä sitten tulemaan. Niin.
Tuo on paha, kun ei saa kunnon vauhtia, niin se sitten joutuu. Se vetäis nyt tuon kärryn tuonne aika. Anna tulla. Otapa nyt kärryjarru päälle. Niin. Kärryjarrua pohjassa ja sitten pukkaa linkkuun, niin se piettää kärryllä. Sitten koittaa oikaista tämän nupi. Joo, se on melko liukas, mutta kyllä se vähän auttaa. Joo. Se tulee huilaava. Saatko painotettua keulaa vielä? Kokeilisiko sillä? Mitä? Kestä! Joo. Hyvä, anna tulla vaan. Sieltähän se tulee. Näkyykö tässä punainen? Joo. Joo. Tuli vielä videollekin. Pitääpä kantaa nuo romut tuonne. Ota sinä vaikka tuo matkamuisto, kun ei oo hanskoja. Saapi! Saa!
pistää tonne jalakatilla. Joo, se olisi selvä. Siitäkin se levitti. Se on paha, kun ei... Kyllähän se tulee, kun saa vauhilla tulla, mutta tuolla ei paikaltaan jykertää liikkeelle, niin on se sitkas. Kato, kun se sitten vetosilla pitoa, niin se sitten riitemi tekee tuolta se rupeaa. Ei tullut tässäkään episodissa riidemi-fania minusta. Niin. ei se olisi tullut mikään tuolle, kun se kärry lyö hanttiin sinne. Niin. Jatketaanpa hommi. Rippeliauto olisi kestänyt, kun on vettä ihan tuolta. Niin. Pystyy se avuakseli, kun se ei kovalta, niin se kestää kaaplaasta ihan tuolta. Sepä se. Joo, soitellaan. Kovia hommia. Kyllä me pelkkä nuppi uskalletaan tässä samassa kohti kääntää. Mutta on se liukkaaksi se meni nyt tuo. Liukkaaksi meni paikat. Tuolla miesmäärällä, jos ei saa autoa tuosta ristauksesta liikenteeseen, niin ei sitten millään. Joo, minä en oo edes myöhässä mistään. Minä lapaan nupin tuolta, käyn hakemassa täyteen ja ajelen tehtaalle itekin. Ja toinen auto jatkaa tehtaalle. Näitä sattuu. Petolliset on nämä kelit aina välillä. Palataanpa asialle.